lyhyenä, niin kaikki ehtii sanoa, mutta annetaanko nyt Ohisalolla ennen Essayahia, koska tuo nyt oli suora kuitti, jos näin sallitte, niin teille. Ja toi oli kyllä oikeasti aika törkeä ehkä. En tiedä, osoittaako enemmän sitä, että budjettikirja ei tunneta kovin hyvin, mutta ympäristöministeriö on pienin ministeriö budjetti. Mutta paisunut. Kun sitä katsotaan. No, ja entistä enemmän tulee ilmasto- ja ympäristökysymyksiä, joita meidän kyllä pitää ratkoa. Ilmastokriisi pitää ratkoa, luontokato pitää pysäyttää vuoteen 30 mennessä. Meillä on oma vastuumme näistä. Mm. Mut